Tämä on minun maailmani, minun kotini, minun pikkuruumiini. Minä tahdon olla iloinen. Hypähtää pari kertaa, ottaa pakkasilmaa, keuhkot täyteen ja vakuuttua. Tämä on minun maailmani. Mikä tekee sen, että on olemassa salaperäisiä voimia ja niiden yhdistelmiä, kuten kirjailija ja hänen koskensa? Ajatelkaamme vaikkapa Marko Tapiota, Juhani Ahoa, Reijo Rinnettä, puhumattakaan muista, kuten itsestäni. Eilen oli kotitilani tuvassa Itä-Suomen vesioikeuden tarkastus, jossa käsiteltiin kotikoskemme kohtaloa. Maaseudun elinkeinopiiri urheilukalastajien edustajana vaatii madaltamaan koskemme, eli purkamaan ikivanhat vesiratasmyllyä varten 1700-luvulla asetetut myllyn siivukivet ja muutenkin puuttumaan pihapiiriimme, joka on saanut olla vuosikymmeniä ihmiskäden koskematta. Kahden naisen koskisota, vastassa urheilukalastajat ja kalabiologit. Urheilukalastus virtavesien virkistyskäytön ainoana tulkintana on selkeästi yksipuolinen ja peloittava tavoite. Näiden mullosveljien kalansilmäinen tulkinta virtavesiemme virkistyskäytöstä uhkaa uittoa varten perkaamattomia myllykoskia. He puhuvat koskien kunnostuksesta, kuin kyse olisi huonekaluista tai vanhoista puutaloista. Heidän mieliterminologiaansa ovat sanat kunnostaa, maisemoida, entisöidä. Luonto on joku kohde, objekti, jolle tämä kaikki tehdään. Muutimme Keski-Suomeen elokuussa 1993 vanhalle myllytilalle, jonka pihapiirin läpi virtaa Pitkäjoki ja Kuusikoski-niminen vanha myllykoski, joka 1700-luvulla perustettuna jauhoi 3 kiviparilla pieneläinten jyvät. Uittosäännön kumouduttua entiset uittoruuhet ja uittoperkausten jäljiltä olevat kosket on tarkoitus kivetä ja entisöidä. Kuusikoski on yli 50 vuotta myllyn jäljiltä saanut rauhassa virrata, eikä koskessa oltu koskaan tukkeja uitettu sen mutkaisuuden vuoksi, vaan uittoränni jouduttiin rakentamaan 40 metriä koskesta länteen. Koskemme kunnostus eli entisöinti ja muotoilusuunnitelma tuli tietoomme kesällä 1994 vesipiirin miesten tullessa pihallemme mittaamaan, mistä kautta kaivinkone parhaiten saataisiin paikalle. Maa-alueen omistajina meitä 2 naista kohdeltiin niin vesipiirin kuin kalabiologien tahoilta kuin vähäälyisiä olentoja, jotka eivät ymmärrä. Toimenpiteiden ollessa kohdennettuina pihapiirimme oikeutemme sen kauneusarvojen koskemattomuuteen poljettiin raasti jalkoihin. Vastassamme oli ikivanhan myllymiljöön sen Myllykosken kulttuuriarvojen täydellinen mitätöinti ja vähättely. Virtavesien ja vesiluonnon kohdalla olisi urheilukalastuksen intressien rinnalle nostettava esiin henkiset, eettiset ja moraaliset arvot. Maiseman kulttuurihistoriallisten ja kauneusarvojen tulisi painaa vaa'assa yhtä paljon kuin oletettu kalansaalis. Ei kaivinkodetta pidä nähdä vihollisena, sanoi eräs kalabiologi meille maripaidassaan ja bemari takapihalle parkkeerattuna opettavaiseen sävyyn. Mekin olemme luonnon suojelijoita, hän jatkoi. Palautamme luonnon siihen tilaan, missä se oli 200 vuotta sitten. Entisöimme ja raivaamme rannat ja kiveämme kosken. Katsoimme pihaamme, joka oli saanut elää ihmiskäden miltei koskematta yli 3 vuosikymmentä. Näimme villisorsat, saukon, sudenkorennot, jättiläishämähäkin rentukan kukassa. Tätä kaikkea katsoimme. Entisöidä, maisemoida, kivetä. Koski, jonka vesiä on käytetty vain ja ainoastaan myllynkivien pyörittämiseen ja villikalojen pesänä. Koskea eivät tukit ole voineet uida, siitä meillä on pitävä näyttö paikkakuntamme pitäjän historiassa Pertti Kuokkasen Toivakan historia-nimisessä teoksessa.
Vanhan vesiratasmyllyn kulttuurihistoriallisesti arvokkaat kivet louskuttavat vielä Koskensuussa kuin mummovainaan tekarit. Ja jos ihmiskäsi olikin siihen aikoinaan kajonnut rakentamalla myllyn ja myllypadon, ei kenelläkään kalabiologilla ja urheilukalastusta edustavalla maaseudun elinkeinopiirillä ole oikeutta purkaa noita ihmiskäden asettamia myllyn peruskiviä. Tämän lyhyen koskisotamme aikana olemme oppineet, ettei luonnonsuojelija virkamiehenä, sen valta- ja rahakoneiston rattaiden pyörittäjänä ole mikään hyvä yhdistelmä. Yhtä kehno kuin aikoinaan maaseudulla lietelantaloita ja soiden ja metsien ojituksia konsultoineet pikkunilkit mappeineen häärimässä maajussien takapihoilla. Sama tasapäistämistrendi on nyt kohtaava pienvesiämme. Virtavesiemme kohtalona on joutua poissuljetuksi muulta käytöltä kuin urheilukalastuksen nimissä tapahtuvalta virkistyskäytöltä. Ikivanhat tukinuittoreitit olisivat tarjonneet erinomaisen väylän myös melojille ja kosket harjoittelupaikkana koskenlaskijoille. Nyt ainakin Toivakan järvistä Saarisesta Leppäveteen on mahdotonta enää meloa. Ei koskaan sydämeni ole lyönyt kiivaammin kuin tänään. Ei koskaan vereni virrannut nopeammin, tiheämmin kuin tänään. Ei koskaan sydämeni tuntunut näin raskaalta ja samalla kertaa tyhjältä kuin tänään. Ei koskaan kuolema tuntunut yhtä todelliselta kuin elämä tänään. Ei koskaan käteni ole vapisseet näin kuten tänään. Ei koskaan suuni ole ollut näin kuiva kuin tänään. Miten voi rakastaa näin? Nähdä hänen rintojensa kohoilevan, nousevan ja laskevan. Hänen rintojensa kohina kuin vuorovesi. Minussa kohisee sama virta katsoessani häntä. Kun hänen vetensä kohisevat, rintakehä nousee ja laskee. Suu kuivaa. Hänellä on huulet raollaan. Miten voi rakastaa näin? Tällä tuskalla synnyttäisin 4 tunnissa. Kivulla, joka hipoo hekumaa. Sielurakoilla kuin viikkoja marssineet jalat. Miten voi rakastaa näin?